Hei kaikille. Tämmönen video, joka on vähän niin kuin tämmönen, sanoisinko, ehkä päivitysluontoinen. Ihan nyt ensimmäisenä tässä niin silmään tietenkin sattui ihmisillä se, että tässä on taas tämä meidän Italian lahja maailmalle. Ja tässä on se vaihelaatikko taas lattialla. Eli Timon kanssa aloitettiin se homma ja siitä on koetettu kontenttia kuvata, siinä oli tiettyjä haasteita. Sitä päästäänkin siihen, että te käytte tätä kuvaa niin uuden kuvauskaluston läpi. Ja tämä kuvauskalusto nyt on siis tämmönen järkkärityyppinen Canoni, hinnat alkaen malli mikä tuo tähän kuvaan toivottavasti syvyyttä ja muuta. Se on toiminut hienosti. Mä oon siellä yhden videon kuvannut. Ja se on semmoinen sähköpyörästä video, semmoinen kaupallinen yhteistyö, tai ette ole vielä nähnyt, tai en ole ainakaan julkaisusta, että tätä kuvaa tässä nyt. Niin se kaatui jo naamalla, eli nyt se objektiivi, minkä läpi se kuva tulee, niin on hajalla. Mä hommasin sen toisen, mutta mä sain tuon nyt sitten jotenkin tikki, että ei sitä sen enempää. No niin, se on, eli kuvauskalusto on kehittynyt ja se mitä mä oon tuolla kuvannut ja tuolla vakio-objektiivilla, joka toivottavasti nyt toimii tähän videoon, niin se kuvahan siinä on paljon enemmän syvyyttä ja väriä ja kaikkea, mutta se ei tietenkään sovellu sitten just tämmöiseen, että kuvataan näin, että minkä laatikko täällä on. Siihen me edelleen käytetään tätä GoPro, minusta nyt oli 13 vai mikä tämä on. Niin, siihen se sopii edelleen hyvin. Ja täällä voikin nähdä, että täällä on hommat hyvällä mallilla. Ei pitäisi enää koota. Sitten joku sattui huomata, että täällä on vähän valoisampaa kuin ennen. Niin käännetäänpä tuosta, jos oikein voisi näyttää. Niin täällä on ihan oikeita valoja. Tuossa yksi ja tässä toinen. Ja ne toimii myös akulla. Ja niihin on kaukosäädin, jonka hukkasin jo. Mä saan ne kaukosoittimella päälle pois. Ja tämmöistä juttua. Sitten mä oon kaukosäädin myös siihen kameraan. Eikä kun aika hankalaa on silleen, että kun otat vaikka otoksia uudelleen ja on kädet mustana, niin mennä sinne näppäiltäkin kosketusnäyttöä tai nappeja, niin tällä onnistuu nyt se. Tästä kun painaa, niin tämä punainen valo välähtää. Paina uudelleen, punainen valo on välähtämättä, että se kuuluu. Plus tuossa on tuo kääntyvä näyttö, niin mä oikeasti nyt näen täältä asti, että mahonko mä tänne kuvaan vai puuttuuko pää. Että tämmöistä niin kanavan tähän sisällön tuottamiseen liittyvää. Miten tuokin, aina kun tää kattoo tää vehettä, niin kattokaa paljonko vuotaa tuo. Niin se on poikki. Se on mennyt poikki tuokin. Itsestään täällä viikossa. Joo. Koko auton kanssa on homma aika lailla tuommoista koko ajan. Sehän me tiedettiinkin jo. Mitähän muuta? Jotta tässä jostakin sisältöäkin tällä videolla, niin mini juttua. Eli minissä oli vähän haasteita. Se oli samaan aikaan, kun mä otan laatikkoa laakerilla uudelleen, niin mini hyytyi tuonne yhden lounaspaikan pihaan, mun piti pukata se käyntiin. Ja lähdetääpä sitä ihmettelee. Sähkövikka. Meillä on täällä talossa nyt kaikki autot käytännössä hajalla. Opelista on mennyt vetoakseli, sille pystyy just ajamaan ja vaimolla just tekee lähtöäkin tuossa. Eilen kävin lounalla minillä, niin piti pukata se käyntiin. Eli kun me vaihdettiin se laturi, niin jäi vähän kaivelee se lattausjännite mieltä. Pukkasin sen käyntiin, ajoin tänne ja näytti 12 volttia tuo akku silloin ja nyt se näyttää 11,7 yö 7 jälkeen. Niin. Me tehdään niin, että me laitetaan tämä käyntiin. Tuskin lähtee. Mä koitan nyt tällä 11 voltilla, mutta en usko, että lähtee. Isi kuvaa videot.
Ei lähde käyntiin. Me opittu sitä sinisestä ministä, mikä haettiin Timon kanssa. Se, että jos se on alle 12 volttia se jännite, niin se ei koitakaan käynnistyä. Se on vähän niin kuin olisi mukaan starttihajalla. Niin pannaanpa täällä vähän lisää sähköä tänne. Laitetaan käyntiin ja katsotaan lattaako se. Me en nyt oikein tiedä, että onko se tämä. Ei ole kyllä hävitämääkään. No se nyt yli 12 volttia. Olin ostanut päälle tuota vissiin viikoksi. Käynnistyy vieläkin. No niin. No näinhän mä vähän ajattelin, että sitä hyvässä asemassa, että mulla on näitä käynnistyskaapeja tämmöisiä laadukkaitakin yllättävän moni. Jostain ne autot, mitä mä ostan maailmalta, niin se tosi usein löytyy takakontista. Käynnistyskaapelit. Sinällä en kyllä, ehkä se ei oikeasti yllätä yhtään. No niin. Mitä? Tämä on tyhjä tämä akku. Mä oon just huoltanut se. Ehkä niistäkin joskus pakko luopua. Mä en kuvatella koko ajan näköjään. Nyt on hyvä akku. Mä oon vuodelta 2003. Tällä tapaa mittaankohan nämä akkukaapelit poikki vai mikä tässä on? Mä akku, joka mä nyt kytkin tähän, niin se sanoo, että sekin on kuollut. Joo. Eikä mulla ei yhtään ehyttä akkua niinkään. Tämä piti olla kaikkein huonoa akkua. Niin hanaa vettä tänne. Meillä on akkuvettä. On kaikenlaista jääkaappia ja muuta kyllä, mutta ei vielä semmoista boosteria kukkaan mulle. Ei lähde käyntiin. Ei lähde käyntiin. No niin. Uusi akku sisällä. On kaikki kellot nollaantunut ja kaikki, mutta noin. Ei lähde vieläkään käyntiin. Niinpä tietenkin. Ei mitään. Tämmöstä tämä on. Tämmöstä tämä on. .3 pitää se sillä lähteä. Joo, tämän kanssa ei mitään hyvä. Koitin koputella sitä starttia, sehän on tuolla niin ettei siihen. Startin vaihto vaatii muun muassa pakoputkiston irrottamisen. Eli tosi mahtava juttu. Kävi sitä koputtelee, ei se vaikuttanut mitään. Ja vaimo tuossa sanoi sitten, että ei se ole mikään maavika tai muu. No joo. Tuossa nyt on plusnapa. Noin. Ja meillä on miinus täällä. On johonkin muualle moottoriin tämä ehkä. Tämä miinus. No antaa olla tuossa nyt. Se ei ole hyvää miinus, mutta se on kyllä hyvää tälle mittaukselle. Mennään tänne ja meillähän näkyy täällä nyt 12,7 volttia. Mä paan tästä vaan pelkästään virran päälle. 8,2 volttia. Niin, miten voi olla 8,2, kun pannaan vaan näin sähkön päälle. Sitten kun otetaan käynnistää, niin tippuu nolla. Haskahtaa maanotus vielä tai jollain. Mä nyt on toiveikas, koska mä en oikeesti, mä en jaksas tää miniä. Siis tuohon taas pitäisi niinku ottaa kaikki palasiksi. Niin. Mä vähän mittaillaan
jotakin mittailla. Täällä on tosi paljon taustamelua, mutta se nyt on semmoista. Tuokin on niin hapaan kyllä tuo liitos. Tuo tulee niinku akulta tuo. Mitäs mä katson sitä? Pan noin. Tää se sama testi kuin äsken. Panna niinku toiselle puolessa. Noin. 12,65. Tippuuko tässä nyt teki 8? Tippuu. Okei. Nyt tuossa plussa. Se on punainen kaapeli ja tulee akulta. Yleismittari. Sitten miinus tässä. Sitten kun mä panen virrat päälle, niin se jännite laskee. Eli mahdotus tai joku muuttuu. Eli tuon plussa ja tämän miinuksen kautta ei ole jännitettä. Otin sitten maajohon, pistin tuohon toisen ja toisen tähän. Ajattelin, että jos tällä nämä mahdotukset on huonona, niin sillä hoitus. Se ei vaikuttanut mitään. Eli mahdotus on edelleen ilmeisesti pielessä. Sitten mä tein niin, että otin tuon vanha akku ja pistin kaapelit siitä tähän suoraan niin kuin moottoriin. Tuohon ja tuohon. Nyt me tavallaan ohitetaan tuo takakontissa oleva akku ja sen maadotus kokonaan. Katsotaan mitä tapahtuu. Mä tiedän mitä tapahtuu. Eli 12,3 näkyy nyt siinä ja mä mittaan nimenomaan sitä mikä tippuu 0 ja 8 aikaisin. Pannaan tätä nyt virran päälle. Katsopa ei vaan tippunut 8. Lähdetäänpä avaamista. Lähti käyntiin. Startissa ei mitään vikkaa. Akuselun mitään vikkaa. Tuo lattaakin näköjään tosi hyvin. Vaan nyt vika jossain maadotuksessa tai jossain. Ja se on mulle ihan ok. Se on ok. Jostain syystä ilmeisesti tuota takakontista nyt ei sähkö kuule ettei asti sillä tavalla kuin pitäisi. Sitäpä on syytä pohtia. Mutta mulla on tilanne tuossa starttia. Otetaanpa uusiksi vielä. Noin. Lähtee hienosti käyntiin. Äkkiä olisi tuossa startin lähtenyt vaihtamaan kyllä. Akku meni jo pölytty, niin vaihtaa. Ei sillä, niitä on aina hyvä olla. Mä tiesin, että se tässä oli mitä otti silloin viimeksi, että se ei ole kovin hyvä, mutta nyt tässä vielä semmonen huomio, että kun mä sen laturin vaihoin silloin, niin se oli tehty 2019 sen. Tässä voi, että tässä on koko ajan joku maa-ongelma, joku semmonen. Ja koska me en oikeasti sitä kunnolla tutkinut niin kuin olisi pitänyt, mä vaihdoin vaan sen laturin, koska mä en että lattaus nyt mitä sattuu. Ja kun aikaa meni, niin se enää käynnistyi. Ja sitten on vähän akku. Kylläpä vielä niin, että otetaan nyt tämä akku pois pelistä. Että tuolla on tuo toinen johto, mutta tämä ei mene mihinkään. Nyt tää on ihan niin kuin ei olisi mitään. Meillä on se sama tilanne, mikä meillä oli aikaisemmin. Niin tämä pitäisi nyt mennä avaimesta, niin jos maadotukset ei muuttu, niin tippaa jokin 8 tuolla. No ei kyllä tippunut, otetaan sitä käyntiin. Ei lähtenyt käyntiin. Hyvä, vika toistuu. Me ei vahingossa laittu sitä kuntoon. Eli kyllä, sähkösyöttö on ongelma. Painoki kävi tuossa ilakoimassa. Saatiin toistettua, laittaa tämän tuohon. Ilman, että tuo on mitenkään mukana enää kuvioissa. Ja tämän tuohon. Nyt käynnistyy. Eli mä maadotan tästä tämän koneen. Se käynnistyy. Jos tää pois, niin ei käynnisty. Eikä tähän nyt tulee maa, mutta tänne asti ei. Niin olisi mielettänyt, mikä, olisiko tässä ehkä, olisiko se niin kuin tämä vaan. Tämä johto tässä. Tämä on maakaapeli tässä.
Ja sitten meillä on täällä tämmöisiä pienempiä maakaapeleita. Mä käyn ne molemmat läpi, en mittaa yhtään enempää mitään. Mä avaan ne, putsaan hiomapaperit, systeemit, pistän takas, katsotaan käynnistyykö sitten. Ei kuva oikein. Olin tosiaan jo ihan niinkö masentunut, että tämän kanssa nyt täytyy sitten alkaa tekee isompaa hommaa. Tämähän on tämmönen huononäköinen, tämä on metallia ja tämä on alumiinia. Niin. Eihän tällä sähkö oltaasti kovin hyvin kuule. Tuo on laitettu. Tässä mun mielestä käynnistyä. Taas täällä on vielä joku maadotusjuttu, jotain vielä tässä niin käsitä. 12,4, 12,2. Käynnistyy hyvin. Lattaa hyvin. Tuli kuntoon. No niin, semmoista minihommaa. Mä oon ollut tuohon miniin niin tosi tyytyväinen, että noitakin 2-3 tonnia autoja, huippuyksilö ehkä 4-5 tonnia. Ja nimenomaan toi ensimmäisen sukupolven, millään tuo facelift, missä on tuo 6-vahtainen laatikko. Niin se on kyllä hyvä auto ja se on mulle niin ollut käyttöautona tuossa. Mutta siinä niin on ihan ilmeistä se, että jos siinä jotakin hajuaa, niin se pitää ottaa se keula auki ja oikein tehdä siihen mitään. Eli niin kuin nähtiin, että se ahtimen öljyvaihto ja muu, niin se on niin monen tunnin homma. Jos ostat semmoista, niin se olisi hyvä, että se olisi huolettu joskus se auto. Paitsi jos teet itse, se on helppoa hommaa, mutta jos ne joudut viemään se jonkin liikkeeseen, niin luultavasti joudut maksaa sitä enemmän kuin luulitkaan. Mutta niitä autoja on koko ajan myynnissä tuolla netissä. Ja minusta ne on hyviä autoja. Se on pieni, näpsäkkä leikkikalu. Mihinkään mukavuusajoon se ei niin sovellu. Että jos pitää yli Saankilsan lenkki, niin lähden mieluummin jollain muulla autolla. Mutta tässä kaupunkihommassa niin oikein hyvä. Alustavasti on tässä mietitty, että jos olisi joskus itsenäisyyspäivä aikoihin, niin live. Vähän niin kuin edelliseen työtä, että me tehdään se studio ja koetaan keksiä se hauskaa ohjelmaa. Ja jos saataisiin sitten vähän pitempi, pidetään vaikka vessataukoon välissä, niin ei pidä tunnin kohdalla lopettaa. Niin siitä tulee ihan, mä ootas tehdä innolla. Ja aika lailla vaikka, että on samaa poppua kuin viimeksi, että vaimo ja Timo ja minä. Niin. Sitä suunnitellessa. Citica. Kuinka moni muistaa vielä se Citica, minkä mä ostin silloin 2 vuotta sitten jollain 600 ja tein siitä video, se oli ihan suosittu video. Saako heti sinne käynnistyä, mä tein sille vaikka mitään. Mä myin se sitten hyvälle ystävälle, niin tämmöiselle vanhukselle. Ja se hajosi sillä matkalla, kun mä vein sitä autoa. Kaikki vikavalot ja muuta. Sitten mä hinkkasin sitä vaikka kuin. Ja lövettiin siitä se, tästä tosiaan ne on videot tästä, niin ABS-moduuliin suuntautui sitten se sähkövika, mistä aiheutettiin se, että käynnistyi. Ja muutenkin siis, en tiedä, kun Suomen eniten ettu C4. Coupe Sebastien Loeb. 370 000 siinä taulussa. Niin. Sehän oli ja sitten se meni vielä vuoden päästäkin katastuksessa läpi, niin kuin just. Se oli sille, että kun se testasi käsijarru, niin ne ei vaan huomannut, että siellä jummii. Ja niin meni läpi, mutta nyt ei mennyt enää läpi. Katsotaanpa vähän sitä katastuskeikkaa, mulla on siitä muutama video. No niin, en tiedä moniko muistaa tämän Citican, mutta sillä on taas katastuksen aika ja mä oon nimmäkseen seissyt tämä auto. Mulla ei vikakoodi 0 ja tuo tulee tuosta valittaa, että tuo katalysaattori ei ole kyllin tehokas. Me saan nollattua sitä, mutta mä koitan jättämään lämpimäksi ja käytän akkua pois. Ja kyllä saa muitakin haasteita on, mutta katsotaan
meisikö läpi. Haaveena on, että vähän kattia lämpimäksi ja vähäinen katastusasemaa, niin akukenkä pois ja oottelee sen hetken. Ja toivon, että sitten niin vikakodit lähtee sieltä Ekulta ja kun se katti on lämmin, niin se läpäisee ne testit sitten. No niin. Sieltä sitten. No ja onneksi on tämmönen pikaliitynä jotakin. Sitten katsoppa, ei voida mitään. Siisti peli. Siisti peli muuten. Uuden akunkin on siihen ostanut 2 vuotta sitten. Joo. Se voi olla tuo. Se on se takimainen lambda, mikä mittaa tuon katalysaattorin toimintaa. Se näkyisi tuolla. Siihen voisi laittaa se jatko-holkin. Mä ostinkin sen, mutta se vähän sanoo noin siitä. Ei kyllä oikein. No kyllä kauhean optimistinen tässä. No niin. Sitten käyntiä heti lämätiski. Heti sytty. Ei se on pysyvä koodi, ei lähde tuollain pois. Paska homma. No, sen takia kun se hylky tulee. No valitettavasti nyt tuli kyllä tien päähän tämä auto. Takana laahaa, se on tuo käsijalpuna noussut. Siitä tuli ja sitten tietenkin vikavalosta sitä ei saanut pois. Valoja ja muuta piti tulla pysähtyä, että nämä laahaa nyt niin paljon nämä jarrut. Sieltä ne tekee pikkusen lämpöisenä. Ne piti pysähtyä tää hetkeksi. Joo, kyllähän se ollut tienpää tälle 400 000 kohta ajetulle C4. Sinällään toimivaa, mutta kukaan näitä viitti alkaa laittaa. Tuonne pitäisi satulat vaihtaa. Molemmilta puolen puuttuu tuo pallautusjousi tuosta käsijarrulta. Käsinkö vettää nuo, niin enää ei laaha. Ei ole kyllä iso vika sekin. En tiedä. Joo. Ja nythän mä mietin tuossa, että no, mitä tulee autolle tekee. Se omistaja sanoi, että pitääkö se vie vaan niin paalattavaksi, niin hän ei nykyään maksa siitä. Että käytännössä ilmaiseksi joku hakkee siitä ja paalaa sen. Niin. Mä mietin, että no, taka-arvussa tulosta puuttuu ne jouset, kun mä niitä silloin 2 vuotta sitten laittanut siihen, tai vuosi sitten. Ja jos ne laittaisi sitten tuo päästövalohomma, niin sehän kun nollaa vaan ja vähän kikkailee, niin sehän pysyy muutaman viikon pois se lamppu siitä ja menee leimasta läpi sillä ja tähän malliin. Niin sitten mä keksin, että no hei, annan Timolle se auto. Sovin sen omistajan kanssa, että mä annan sen Timolle ja nyt se on Timolla se auto ja katsotaan mitä se tekee. Sen kanssa me sovittiin, että ehtona se, että se saa sen, niin se veistelee sen kuntoon ja katastaa ja sitten se voi tehdä sillä mitä haluaa, voi sen myydä tai elää itse. Että tämmöstä. Tämän kanssa nyt jatkuu. Mä teen tänään vähän koittaa pistää pakettia tai vaihdelaatikkoa, ettei yksin tuonne oikein saa. Nyt kun se on tuossa, niin mä voin vaihtaa sen muutama Stefa, esimerkiksi vetoakseli ja Stefaat, mitä en viimeksi vaihtanut ja semmoista juttua. Mä huolettaa se öljy, mitä tuolla tuli olemaan ehkä 500 kiloa, se oli ihan musta. Se oli ihan musta ja siinä oli metallia, että jos olisi se on sanonut, että se on mielenkiintoista. Joo. Ei mulla nyt oikeastaan muuta. Mulla oli ajatuksena, että mä saisin 2 viikon välein joka sunnuntai videon niin ulos.
ei ne nyt pysy, että nythän taitaa olla mennyt 2 viikkoa sunnuntaita ohi ja tämä nyt sitten ehkä 3, mihin mä tämän saan. Niin. Mutta tulossa on ja kyllä tästä kun katon, niin tulee heti sellainen fiilis, että nyt alan heti laittaa tämä kuntoon, että pääsee ajelemaan. Kuntoon. Sen tämä tekee, että kun mä kääntän alaspäin, noin, että välillä sitä eestä sitä, niin se tekee peilikuvaksi tuo. Käännän vähän nyt se on oikeinpäin. Peilikuva. Oikeinpäin. Ei oikein älykäs tuo automatiikka. No jotakin kuitenkin.